Tervetuloa, olen Heli Jäström ja vastaan tästä Hieronan ammattitutkinnon tutkintokoulutuksesta. Koulutus kestää 2 vuotta ja koulutus on monimuotokoulutusta. 3 iltapäivää viikossa, ensimmäiset 3 kuukautta. Ja sen jälkeen koulutus muuttuu niin, että 2 iltapäivää viikossa ja 8 tuntia työskentelyä hierontapysäkillä. Eli työssäoppimisen tunnit tehdään meidän omassa praktiikassa pääsääntöisesti. Koulutukseen valitaan ensisijaisesti opiskelijoita, jotka ovat terveitä, aktiivisia, liikunnallisia, vastuuntuntoisia ja ennen kaikkea kiinnostuneet ihmisen fysiikasta ja hyvinvoinnista. Ja hyvät ohjaustaidot, hyvät vuorovaikutustaidot luetaan plussaksi. Koulutuksen vaatimuksena on myös 20 vuoden ikä. Tämä koulutus antaa todella paljon kädentaitoja. Eli perushierontakäsittelyjen lisäksi opiskellaan mobilisoivat hierontakäsittelyt, fasciakäsittelyt, muun muassa Craston-tekniikalla, triggerpiste- ja akupainantakäsittelyt, lymfahierontaa, kinesioteippausta, fysikaalisista hoidoista kylmähoidot, pintalämpöhoidot ja TNS-kipuhoidot. Lisäksi kädentaitoja opiskellaan vielä intialaisen päähieronnan kautta, purentaliasten mobilisaatiokäsittelyt, kuumakivihieronta, bambuhieronta. Tämä koulutus on myös erittäin hyvä työelämässä oleville koulutetulle hierojille ja vastavalmistuneille fysioterapeuteille, jos miettii kädentaitojen lisäämistä. Varsinkin raajanivelten liikkuvuuden edistämisen tutkinnon osa on erittäin hyvä kädentaitojen aktivaation kehittämiseksi. Lisäksi tässä koulutuksessa on pakollisena tutkinnon osana sosiaali- ja terveysalan yrittäjänä toimiminen, ja se osio antaa todella valmiudet aloittaa vaikka seuraavana päivänä yritystoiminta. Koulutuskokonaisuus on 150 osaamispistettä, joista tuki- ja liikuntaelinosio on 70 osaamispistettä, yrittäjyysosio 30, ja sitten meillä on 2 valinnaista tutkinnon osaa, eli kansansairauksien ehkäiseminen hierojan työssä ja raajanivelten liikkuvuuden edistäminen. Toivottavasti kiinnostuit koulutuksesta. Hae meille!